Mitä on perheyrityksen arki Suomessa? Saksassa talouden selkärangan muodostaa niin kutsutut Mittelstand-yritykset, eli keskisuuret, usein perheomisteiset yritykset, jotka työllistävät runsaasti ja vievät palveluita sekä tuotteita maailmalle ja rakentavat hyvinvointia pitkäjänteisesti sukupolvien yli. Suomessa vastaavia yrityksiä on huomattavasti vähemmän. Miksi näin on? Minkälaisia keskisuurten perheyritysten arki Suomessa oikeasti on? Ja mitä pitäisi tehdä, jotta saisimme enemmän pitkäjänteisesti kasvavia keskisuuria yrityksiä? Tästä me tänään keskustellaan. Ja meillä on täällä vieraana tänään logistiikkakonserni SC Mäkisen hallituksen puheenjohtaja Iiro Mäkinen ja teknologiayrittäjä Juha Holkkola. Tervetuloa. Kiitos. Ja lähdetään sitten heti liikkeelle, että minkälainen se toimintaympäristö Suomi on keskisuurille perheyrityksille, Iiro? Todella hyvä kysymys, todella hyvä teema. Ehkä sanoisin, että koskee kaikkia yrityksiä. Suomi on aika hyvä yrittämisen maa. On luottamusta, instituutiot toimii. Yritysympäristö sinällään on niin kuin positiivinen. Ehkä semmoinen, mitä ei ensimmäiseksi tule ajatelleeksi, että tämmöisissä keskisuurissa perheyrityksissä ainakin omasta puolesta puhuen, niin Suomi on harvaan asuttu maa, pitkät etäisyydet, kustannukset on aika korkeat. Et silleen sen, ja markkina ennen kaikkea pieni, se on aina semmoista vähän niin kuin niukkuudesta ammentamista. Ja siinä niin kuin sen scale-upin tai että siirtyy pienestä yhtiöstä keskisuureksi yhtiöksi, varsinkaan jos verrataan johonkin Mittelstand saksalaiseen standardiin, niin tämä kotimarkkina ei ole luontainen palvelemaan siihen kokoon kasvamista. Vaatii niin kuin tosi määrätietoista kasvupolkua ja se tavoittelemista, se kasvu ei tule niin kuin ainakaan vahingossa. Mitkä on sitten suurimmat haasteet keskisuurille yrityksille tällä hetkellä? No ehkä tällä hetkellä niin kuin kaikkia yrityksiä Suomessa kohtaa aika krooninen kysynnän pula. Ehkä nyt tässä keväässä me ollaan nähty jotain positiivisia valonpilkahduksia, mutta miten se näkyy Mäkisellä, niin volyymit on niin kuin pienemmät, volyymiympäristö on pienempi, logistiikka elää siis volyymista ja se volatiliteetti ja vaihteluväli on niin kuin isompi, jolloin pitäisi reagoida vaan pienemmässä ympäristössä tehokkaammin. Kustannuspaine on niin kuin jatkuva ja asiakkaat vaatii siinä niukemmassa markkinassa koko ajan enemmän suorituskykyä. On se sitten laatua, toimitusaikaa tai sitoutuneen pääoman kiertonopeutta. Et silleen se on niin kuin ankara, että polttoainetta on vähemmän, mutta suorituskykyä pitäisi olla enemmän. Kuinka tärkeää sukupolvenvaihdosten onnistuminen on suomalaisille yrityksille? No toi on todella iso kysymys, että sukupolvenvaihdokset on, jos sen sillä tavalla sanoo, että Mäkiselläkin meillä on 73 vuotta niin kuin yrityshistoriaa. Siellä on niin kuin todella paljon rakennettu mainetta, kulttuuria, ammattitaitoa, osaamista. Niin sitten kun tulee yhtäkkiä sukupolvenvaihdos, niin siinä tietysti on pelipöydällä ja riskin alla jatkuvuus. Onko seuraava sukupolvi kyvykäs ottamaan sitä vastuuta, mieltääkö ne sen yritystoiminnan niin kuin oikealla tavalla vai ei, miten edeltävä sukupolvi arvioi kandidaatteja, jotka sieltä tulee. Tietysti, niin kuin, että jos ajatellaan, että se osaamisen ja sen perinnön, siis semmoisen kompetenssiperinnön katkeaminen, niin se on niin kuin ihan yhteiskunnallinen kysymys. Parhaimmassa tapauksessa tietysti se seuraava sukupolvi pystyy löytämään niin kuin keinot, jolla nopeutetaan sen yhtiön kehitystä ja se aktivoittaa ja vie yhtiötä yhtäkkiä just niihin sfääreihin, missä tässä nyt puhutaankaan. Mutta totta kai riskit on myös päinvastaiset, jossa omistajuuden niin kuin absoluuttinen vastuu on yhtäkkiä aika iso ja ymmärtääkö se seuraava sukupolvi sitä, jos ei se ole itse sitä omistajuutta niin kuin rakentanut, niin ne on niin kuin kasvatuksellisia kysymyksiä melkein, jotka syntyy niin kuin perheessä ja nuoruudessa ja lapsuudessa ja sen tyyppisissä kysymyksissä, mutta se on ehkä vähän kokonaan oma keskusteluteemansa. Opettaako se tämmöistä pitkäjänteistä päätöksentekoa
enemmän tämmöinen perheyrittäjyys kuin jos olisi ihan vieraan? No toi on mun mielestä tosi hyvä kysymys, että tekisi mieli vastata, että kyllä, että varsinkin tälleen kun on tullut itse keski-ikään, niin ymmärtää sen niin kuin ylisukupolvisuuden eri tavalla kuin oli 25-vuotias. Et silloin ajattelin, että ihan sama, mikä se omistajuuden tausta on, että kuitenkin se markkina vaatii aina sen, minkä se vaatii. Mutta sen huomaa nyt omassa päätöksenteossaan, että totta kai se heijastelee, että ollaanko tässä päätöksessä laittamassa nyt kaikki suvun tai perheen varat yhteen koriin vai hajautetaanko sitä tai osaako seuraava sukupolvi mahdollisesti kantaa sitä vastuuta tai miten sitä rakennetta voisi jalostaa tavalla, että se seuraava sukupolvi ei ainakaan ensimmäisessä kurvissa ajaisi ulos tieltä ja tavallaan karjuttaisi koko sitä kumulaatiota. Kyllä se pitkäjänteisyys on tietenkin niin kuin jotenkin implisiittisesti mukana koko ajan perheyrityksessä, mutta en mä nyt sanoisi, että esimerkiksi Mäkisen historiassa se olisi näkynyt muuta kuin ehkä semmoisessa positiivisessa, että jos mä oon ollut teini-ikäinen, niin isä on saattanut sanoa, että hei, nyt on lähellä, että yhtiö saattaa mennä konkurssiin, että varautukaa perhe. Tai sitten niin, että kun ollaan investoitu jossakin hetkessä vaikka koko liikevaihdon verran, niin sitten on kysytty, että hei, että ootteko te samaa mieltä? Niin sillä tavalla aika pienillä arjen ja perheen sisäisillä tekemisillä, jotka ei sivuta mitään hallitusta, mutta on omistajien fiksua ylisukupolvista keskustelua, niin on saatu kuitenkin niin kuin keskeiset stakeholderit niin kuin niiden päätösten taakse. Mäkisellä ehkä on ollut sitten vielä onnea matkassa. On meillä ollut kyllä paljon tekemisen vimmaakin, jolla ollaan yritetty niin kuin selviytyä ja kasvaa ja ratkaista ne tilanteet, jotka eteen on tullut. En tiedä, osaanko vastata kysymykseen ihan suoraan, että onko se pitkäjänteistä vai ei. Se on molempia. Ja niitä molempia pitää pystyä niin kuin kunnioittamaan. Että pelkästään sillä legacylla ja perinnöllä ei kyllä pysty itsellään kovin pitkälle kilpailullisessa taloudessa mun mielestä niin kuin pärjäämään. Joo. Miten nämä asiat peilautuu sitten sinne teknologiayrityksiin ja uuden talouden puolelle? No tavallaan itse asiassa siinä on niin kuin, tietyssä mielessä toki toimialat on erilaisia, mutta siellä on myös samoja elementtejä aika paljon. Ja jos just miettii, mitä Iiro tuossa puhui ja viittasi investointeihin, mitä Mäkinen on tehnyt, niin Mäkinen aika rohkeasti käsittääkseni investoinut matkan varrella juttuihin. Ja siis tokikin toimiala kuin toimiala, niin tavallaan se, että investoidaan, se on se jatkuvuuden kannalta tärkeää. Ja sitten ehkä lisäksi myös se, että tavallaan miten sitä teknologiaa sovelletaan, niin se on tärkeää. Ja siinä on tavallaan teknologia-alahan mahdollistaja. Ja sitten ne tavallaan toimialat on sellaisia, joissa se tavallaan niin kuin teknologian hyöty valjastetaan. Ja se on tavallaan niin kuin sama kolikko, mutta sen kaksi eri puolta. Ja mun mielestä tavallaan niin kuin just logistiikka-alan innovaatiot, mitä Mäkisellä on tehty, ne on ollut tosi niin kuin edelläkäyviä. Ja sitä pitäisi Suomessa olla enemmän. Sitä teknologiaa pitäisi hyödyntää rohkeammin ja investoida siihen. Ja se on tavallaan tälleen niin kuin teknologiayrittäjä, niin tavallaan sitä tarvitaan lisää. Se parantaa sitä kotimarkkinaa ja tavallaan sitä toimintaympäristöä. En malta olla kommentoimatta tuohon siis sen verran, että jos puhutaan 90-luvusta, niin nimenomaan logistiikka-alalle Suomessa oltiin kehitetty NMT-verkot ja sitten tuli GSM:t. Niin tämä niin kuin mobiiliteknologinen kehittyminen, joka ehkä suomalaisina me otettiin niin kuin itsestäänselvyytenä, niin se tarjosi kyllä meille niin kuin ihan paalupaikan niin kuin siihen logistiikan digitalisaatioon. Silloin puhuttiin ehkä jostain ATK:sta ja sähköistymisestä, mutta yhtä kaikki se lopputulos oli, että me oltiin niin kuin siinä johtamisen teknologiassa silloin 90-luvun lopussa varmaan 10 vuotta niin kuin meidän eurooppalaisia kilpailijoita edellä. Että olisiko siellä ollut kyvykkyyttä niin kuin lähteä haastamaan sitä Eurooppaa, niin semmoisia ajatuksia käytiin läpi, mutta ja samalla ehkä totean, että se hyvin kuvaavasti sai meilläkin vähän niin kuin fokuksen karkaamaan, että ollaanko me logistiikkayhtiö vai ollaanko me IT-yhtiö, jossa se IT tuntui niin suurelta onnistumiselta, että voisiko meistä tulla softatalo. No sitten se onkin jo ihan erityyppinen kysymys, mutta ehkä haluan kuvata avoimesti, että sen
liiketoiminnan ytimen ja omakuvan kirkkaana pitäminen ei ole aina kaikissa tilanteissa helppoa, kun maailma muuttuu ympärillä. Joo, näin varmasti on. Ja jos hypätään sitten vähän tuohon Eurooppa-teemaan, niin ymmärtääkseni te lähditte hakemaan sitten kuitenkin kasvua Suomen rajojen ulkopuolelta. Mitkä tekijät siihen johti, että sitten päätitte tähän, vaikka ette teknologiayritykseksi ryhtyneetkään? No, ehkä siinä muuten katalyyttinä toimi pääomasijoittajat, jos olisi niin kuin näsäviisas, että silloin 2000-luvun alussa pääomasijoittajat rupesivat konsolidoimaan nimenomaan niin kuin Pohjoismaiden autologistiikkamarkkinaa. Ja siinä me jouduttiin strategisesti niin kuin väkisin viemään itsemme niin kuin kuljetusliikkeen roolista sitten näihin muihin arvoketjun toimintoihin, satamatoimintoihin ja varastointiin ja maahantuontikunnostukseen ja huolintaan. Ja ehkä niin kuin niissä kohdissa olisi voinut ajatella, että lähdetäänkö niin kuin horisontaaliseen kasvuun, että mennään Ruotsiin tai Baltiaan me mentiinkin Norjaan, mihin tavallaan kasvaisi ihan sillä samalla pelikirjalla. Tai että kasvetaanko vertikaalisesti siinä arvoketjussa, niin me päätettiin tämä jälkimmäinen, jossa tavallaan oli niin kuin helppokin ajatella niin, että niitä asiakkuuksia, joita Mäkisellä oli, niin niitä palveltiin vaan tavallaan kokonaisvaltaisemmin. Mutta sen seurauksena kyllä me onnistuttiin sitten kasvamaan niin kuin välillisesti Ruotsissa ja Tanskassa ja muilla markkinoilla, jotka tuli niin kuin ehkä positiivisena yllätyksenä. Kaupan päälle. No ehkä kaupan päällekin. Ja ehkä haluan vielä lisätä sen, että siinä niin kuin tämmöinen strateginen viisaus, että kannattaa niin kuin luoda oikeastaan sellainen markkina, mitä ei oikeastaan ole olemassakaan, tai ainakaan siinä markkinapaikalla olemassa, jolloin sä et ihan kilpaile kaikkien kanssa head to head jokaisessa palvelukokonaisuudessa. Niin se oli niin kuin samalla väistöliike ja Mäkiselle kasvuliike, jos saatte kiinni, mitä tarkoitan. Niin, kilpailuetu. Ja tämä oli yksi oppi varmaan, mikä sieltä tuli, mutta tuliko siitä laajentumisesta Saksan puolelle jotain muutakin oppia? No ehdottomasti, että se oli niin kuin sellainen. No, Suomesta tarkastellen sitä Saksan tai Manner-Euroopan suuruutta on niin kuin vähän vaikea tosiasiallisesti ymmärtää, kuinka niin kuin valtava se kerroin on niin kuin suuruusluokassa. Niin me tehtiin muutamia niin kuin ihan työpöytästadeja ja tutkittiin niin kuin mahdollisuutta perustaa sinne ihan perinteinen kuljetusliike ja mitä se vaatii ja mikä se koko luokka pitää olla. Ja nopeasti törmättiin siihen, että vaatii niin kuin valtavia panostuksia ilman, että on niin kuin varmuutta ollenkaan, että se edes toimii. Niin ehkä se oppi sitten, kun lopulta päädyttiin tällaisen niin kuin perinteisen 40 vuoden historia omaavan autologistiikka-huolintayhtiön yrityskaupasta sopimaan, niin se oli kyllä ihan täydellinen niin kuin matchi. Se, mitä me opittiin siinä, oli kiistatta se, että me ostettiin ammattitaitoa, mitä meillä ei ollut. Se vaati niin kuin Mäkiseltä ääneen hyväksyntää sille, että me ei osata tuota asiaa niin hyvin tämmöisenä tasepelaajana ja yrityksenä kuin mitä se saksalainen yhtiö oli tehnyt. Ja toisaalta me niin kuin paljon annettiin luottamusta sille, että mikä se yrityskulttuuri siellä oli ollut. Me ei lähdetty niin kuin monesti yrityskaupassa on, että lähdetään niin kuin integroimaan väkisin ja tekemään kaikki jutut, niin pikemminkin ehkä pyrittiin niin kuin olemaan hyvin varovaisia siinä, että kasvatettiin sitä Saksan yhtiön toimintaa niin kuin heille ominaisilla keinoilla, joka vaatii niin kuin erityyppistä strategista ajattelua kuin mikä Mäkisen oman strategian ajattelu olikaan. Siinä se oli ehkä, että se kulttuurin ero oli ehkä vielä mittavampi kuin mitä oli uskaltanut ajatellakaan. Mutta ihan positiivisessa merkityksessä. Uskaltaisitko niiden kokemusten pohjalta niin kuin kannustaa myös muita suomalaisia perheyrityksiä lähtemään liikkeelle, uskaltamaan? No, se on niin kuin vaikea kysymys, että jokainen yhtiö elää niin kuin hyvin omassa tilanteessaan ja mikä se markkina on, jossa sitä laajentumista tai kansainvälistymistä niin kuin haetaan. En mä niin kuin haluaisi arastellakaan sen kanssa, mutta ei sitä pidä niin kuin romantisoidakaan mitenkään isosti, että mä sanoisin, että se kaikista olennaisin juttu on niin kuin ymmärtää, että Suomen
kotimarkkina on pieni. Paras puolustus on hyökkäys, viedä tavallaan se rintama niin kuin meren taakse. Ja se vaatii sitten ihan yleisemmällä tasolla niin kuin kasvuhalukkuutta. Ja se kasvu helposti sitten niin kuin näyttäytyy kansainvälistymisenä. Se kansainvälistyminen ei ole mikään niin kuin helppo juttu. Suomalaisessa kulutusyrityskentässä on mun mielestä yllättävän pieni määrä yrityksiä, jotka on aidosti kansainvälistynyt, vaikkakin sitä osaamista on niin kuin todella paljon. Mutta niin kuin, jos sen tekee oikein, niin se nimenomaan luo mahdollisuuden kasvaa sen 1 pykälän, 2 pykälää isommaksi, joka sitten mahdollistaa myös siinä kotimarkkinassa johtamisjärjestelmää, IT:tä, vastuullisuutta, ylipäätään niin kuin sitä seuraavan tason yritysosaamista, joka helposti varsinkin perheyrityksellä jäisi muuten niin kuin ansaitsematta, varsinkin jos on vain yhden omistajayrittäjän vetämä yhtiö, niin se ei vaan skaalaudu loputtomiin. No Juha, sä oot vienyt paljon suomalaisia palveluita ja teknologiaa maailmalle, niin mitkä nämä Suomen vahvuudet on kansainvälisesti? No, Suomen vahvuudet on tavallaan ehkä osaaminen, se on tietysti yksi. Sitten toinen on ehkä semmoinen toiminnan selkeys ja suoraviivaisuus. Se on tavallaan monessa mielessä niin kuin positiivinen asia. Toki sitten se toinen puoli on, mitä Iiro tuossa nosti esille, että tavallaan niin kuin semmoinen tietty kyky niin kuin adaptoitua siihen toimintaympäristöön, niin myös se on tärkeä, että ei voi tavallaan niin kuin lähteä siitä, että sillä suomalaisella pelikirjalla välttämättä joka tilanteessa pärjää, mutta se antaa hyvät lähtökohdat. Ja tavallaan suomalaisiahan nyt ylipäätään siis maailmalla kuitenkin erityisesti teknologiaympäristöissä suomalaiset tunnetaan, kaikki tietää Nokian, suomalaisiin luotetaan ja sitten suomalaiset on jopa vähän niin kuin ehkä on semmoista tendenssiä vähän niin kuin alimyydä ja se on niin kuin tavallaan semmoinen, mikä monille tulee positiivisena yllätyksenä, että kun tyypillisesti on niin, että kun mennään tuonne maailmalle tekemään myyntipuheita, niin aika monessa paikassa sitten niin kuin ammutaan vähän yli siinä kohtaa ja sitten kuulija saattaa vähän diskontata sitä silleen, että se saa sen oikealle kohdalle ja sitten kun se törmää suomalaiseen ja suomalainen myy vähän ali ja se laskee vielä alaspäin ja se edelleen sitten tavallaan se toinen positiivisia kokemuksia, niin se synnyttää luottamusta. Ja mä luulen, että suomalaisiin niin kuin keskimäärin aika paljon näissä ympyröissä ainakin, niin on ihan hyvä maine edelleen, että siitä on etua ehdottomasti. Mihin suomalaiset yritykset sitten kuitenkin kompastuu kansainvälistymisessä? No oikeastaan tavallaan se on niin kuin kaksiteräinen miekka. Siis tavallaan semmoinen niin kuin ehkä se, jos miettii niin kuin vaikkapa jotain tarjouskilpailua, jossa niin kuin halutaan olla pyhempiä kuin paavi. Ja sitten se kuitenkin vastaanottava puoli odottaa, että siellä on tämmöistä myynnillistä etunojaa vähän matkassa. Niin sellaisissa tilanteissa suomalainen saattaa niin kuin helposti päätyä soittelemaan kakkosviulua ihan vaan siitä syystä, että tavallaan niin kuin ehkä se, mä en tiedä onko se niin kuin tavallaan rohkeutta, uskallusta, mitä se on, mutta tavallaan se, että niin kuin nousee tavallaan niin kuin seisomaan ja röyhistää vähän rintaansa ja paukuttaa henkseleitä pari kertaa, niin se monesti on semmoinen, että se niin kuin vie asioita eteenpäin. Sitten, että jos se jättää tekemättä, niin sitten se tavallaan vastapuoli voi vähän niin kuin epäillä, että uskooko tuo itsekään siihen omaan tekemiseensä. Eli puuttuuko meiltä kunnianhimoa kasvaa keskisuureksi tai suureksi yritykseksi? Ja sitten ei kannata olla liian vaatimaton, että se on niin kuin tavallaan se tietty semmoinen niin kuin henkseleiden paukuttelu, niin se on maailmalla tavallaan semmoinen ihan hyvä taito myös. Niin ehkä pakko tuohonkin kommentoida, että se henkseleiden paukuttelu on ihan oikeutettua silloin, jos siihen on perusteensa. Kyllä. Eli jos ajattelee sen sillä tavalla, että Suomessa ajetaan niin kuin SM-tason kilpaa, niin lähdet sä niin kuin Euroopan mestaruuskilpailuihin. Niin sulla pitää olla kuitenkin niin kuin realistinen ymmärrys siitä, että missä sulla on suhteellinen kilpailuetu muihin nähden. Niin se ei vaan synny sillä, että sanot aamulla peilille, että mä oon parempi kuin nuo ruotsalaiset. Kyllä. Joskus saattaa olla, että ollaankin, mutta sitten vielä siinäkin on niin kuin se haaste, että se pitää pystyä jalkauttaa sinne Ruotsiin. Silleen mä oon Juhan kanssa samaa mieltä, että monilla suomalaisilla yrityksillä on osaamista, jossa on paljon vientipotentiaalia, mutta just se halukkuus, että kuka sinne lähtee, kuka osaa, osataanko kielitaito, se kulttuuri, niin siinä tulee yhtäkkiä monta kysymystä, jotka
helposti saa yhtiöt perääntymään vähän siitä. Ne on hirveän arkisiakin ne asiat. Että kyllä mäkin muistan nuorena joskus, kun lapset oli syntynyt, että pitäisikö jonkin markkinaan lähteä, niin tarkoittaisiko se, että itse pitää mennä sinne niin kuin varmistamaan, että se kulttuuri ja se kompetenssi toteutuu oikealla tavalla. Niin siinä tullaan niin kuin aika inhimillisiin kysymyksiin, että vietkö perheen mukana jonnekin. Mä haluan vaan sanoa, että silleen se ei aina ole, että yhtiöt vaan päättää ja tekee, vaan varsinkin perheyhtiöissä se helposti kulminoituu siihen, että missä elämäntilanteessa omistajat ja yrittäjät ovat. Joo, ihmisten tekee sitä niin kuin bisnestä sitten loppuviimein, että siellä on paljon sitä inhimillisiä arvoja. Mutta se just, että mitä oikeastaan tuli, mitä mä tarkoitin alimyynnillä, on nimenomaan se, että vaikka sä peili edessä oot tunnistanut, että mä oon tässä aika hyvä, niin tavallaan suomalainen saattaa jättää sen sanomatta. Ja tavallaan se, että sen verran pitäisi olla sitä henkseleiden paukuttelutaitoa, että jos kokee, että on ihan niin kuin jossain asiassa silleen, että mä osaan, niin kannattaa sanoa se ääneen. Ei ne muut sitä voi tietää, jos sitä ei sano. Ja kun ne muut saattaa sanoa, vaikka ne ei osaiskaan, niin tavallaan siinä kilpailutilanteessa, niin jos sulla on vahvuuksia, niin kannattaa niistä rohkeasti puhua, että se monesti auttaa kyllä. Hypätä sitten pikkasen toisenlaiseen ulottuvuuteen tai aiheeseen. Kannustaako suomalainen yhteiskunta riittävästi yrittäjyyteen ja omistajuuteen? Mitäs mieltä Iiro oot? No ehkä mä sanoisin, että niin kuin headline-tasolla kyllä Suomessa ollaan tänä päivänä kovinkin niin kuin yrittäjämyönteisiä. Että sitä mä en näe niin kuin ongelmana. Ehkä sitten niin kuin, miten sen sanoisin? Ehkä se voi olla vähän ristiriitaista, että sitten yhtiöt, jotka onnistuu kasvamaan, onnistuu luomaan omistaja-arvoa tai jopa kannattavuutta, niin pidetäänkö niitä niin kuin jalustalla tai onko ne sitten vähän niin kuin tuurilla menestyneitä tai onko ne maksanut kaikki veronsa tai jotain, niin se keskustelu on monesti niin kuin ehkä vähän ristiriitaisempaa siinä, että osataanko täällä juhlia menestyviä yhtiöitä. Ja ehkä sen tyyppisessä kulttuurissa voisi olla parantamisen varaa, mutta en mä nyt niin kuin liiaksi moitin, mutta kyllä tämä semmoinen niin kuin ehkä ominaispiirre suomalaisessa yrittämisessä on verrattuna ehkä toisaalle. Omistajuutta ei ehkä sillä tavalla osata, siihen ei suhtauduta samalla tavalla kuin monessa muussa maassa. Niin ehkä omistajuuteen tai ylipäätään sitten ehkä onnistumiseen. Joo. Semmoinen, onko se kateutta tai onko se niinku ajatus, että kun Juha menestyy Saksassa, niin se on joltakin veke. Ei muuten ole. Et siinä varsinkin, kun tämä Suomi on pieni markkinapaikka, että mitä useampi yhtiö pystyisi kasvamaan nyt sitten sellaiseen 100-250 miljoonan tasoon, niin jos ne vielä on niin kuin vientiyhtiöitä, niin kyllähän ne olisi niin kuin Suomen kansantaloudelle tosi merkityksellisiä. Mitä pitäisi sitten oikeastaan tehdä, että Suomeen syntyisi enemmän pitkäjänteisiä perheyrityksiä? Kumpi vastaa? No, tavallaan siis mä itse niin tuohon edelliseen vielä sen verran, että siis onhan Suomessa tavallaan jo juhlapuheiden tasolla, kun halutaan kasvuun, niin on ymmärretty se, että se tulee sieltä niin kuin yrittämisen kautta. Ja PK-yritykset on siinä aivan niin kuin erinomaisen tärkeitä. Itse asiassa jos katsotaan Suomen työpaikkoja, niin vuoden 2000 jälkeen itse asiassa suurin osa uusista työpaikoista on tullut PK-yrityksiin. Ei isoihin firmoihin, vaan PK-yrityksiin. Se on niin kuin tosi tärkeä juttu. Mutta sitten tavallaan jos mietitään, että no just mistä Iiro sanoi, että mitä siellä on tavallaan semmoisia niin kuin lieveilmiöitä, niin tavallaan kyllähän siellä on rakenteita, jotka niin kuin synnyttää sellaista tavallaan niin kuin jopa jossain määrin niin kuin vastakkainasettelu Suomessa. Että jos mietitään vaikka niin kuin, miten Suomessa pääomatuloverotus toimii, no se on vähän semmoinen omituinen sekasikiö, mutta sitten kuitenkin sieltä voi ihan tavallaan niin kuin kohtuullisella verotuksella selvitä voittajana ulos, mutta sitten jos katsotaan niitä yrityksissä töitä tekeviä työntekijöitä, niin nehän joutuu niin kuin välittömästi maailman jyrkimmän ansiotuloverotuksen progression käsiin. Ja tietyssä mielessä ehkä just se, että tavallaan niin kuin myös niille työtä tekeville niin pitäisi jäädä enemmän fyrkkaa käteen siitä niin kuin työn tekemisestä. Niin mä luulen, että se tavallaan niin kuin siirtäisi myös sitä niin kuin ehkä enemmän mentaliteettia siihen, että kaikki hyötyy siitä. Ja tavallaan siitä yrityksen menestyksestä, menestyvät yritykset synnyttää työpaikkoja ja ne kasvaa.
Ja sitten kun ne kasvaa ja synnyttää työpaikkoja ja voitollisia, niin siitä syntyy taloudellista hyvää. Osa siitä menee yrittäjälle, osa siitä menee työntekijöille. Ja ehkä Suomessa nimenomaan mun mielestä sinne tavallaan niin kuin sitä myös työnteon kannattavuutta pitäisi kasvattaa ja silloin kaikki pääsisi enemmän nauttimaan niistä hedelmistä sitten. Onko sulla, Iiro, keinoja tai konsteja tai mitä haluaisit niin kuin esittää siihen, että Suomeen syntyisi tosiaan enemmän perheyrityksiä pitkäjänteisesti sillä tavalla, että päämääränä olisi myös pysyä Suomessa ja ehkä kansainvälistyä, ei niin, että myydään itsemme pois, vaan sillä tavalla, että saataisiin niin kuin sitä, niin kuin te olette tehneet, että saataisiin sitä lisäarvoa. Se on kyllä tosi vaikea kysymys. Ehkä sanoisin, että onko se nyt sitten tämä TikTok-sukupolvi tai uudet sukupolvet, jotka hakee niin kuin henkisesti pikavoittoja kaikesta. Että sitten loppujen lopuksi niin kuin yritysten omien vapaiden pääomien tai siis taseen vahvistaminen sen niin kuin kasvun tukemiseksi, rahoituksen turvaamiseksi, niin se on tosi pitkä maratoni, jossa vaaditaan oikeastaan sitä ylisukupolvisuutta, kun Suomessa tavallaan niitä pääomia ei ole historiallisesti ollut niin valtavasti, niin ehkä mä sanoisin, että se vastuu ei ole niin kuin yhteiskunnassa yksin tai yrityksissä yksin, vaan se on niin kuin yhteispeli, vähän niin kuin tanssi konsanaan, että kyllä mä niin kuin osaan antaa arvon vaikka niin kuin omalle isälleni, että kun mä olin tosi kilpailuhenkinen nuorena, niin mä tulin yhtiöön 2000-luvun alussa, niin kuin isälle kaikki kunnia siitä, että se antoi niin kuin todella paljon vastuuta. Se antoi niin kuin avaimet yhtiöön yhdessä mun velipojan kanssa, jossa saatiin tehdä oikeastaan niin kuin melkein mitä vaan. Niin toisaalta niin kuin sen edeltävän sukupolven niin kuin aito vastuun kaataminen seuraavalle sukupolvelle, se on aina sensitiivinen juttu, että saat sä ne omat jälkeläiset niin kuin sitoutumaan siihen yhtiöön. Osaako ne ajaa sitä autoa tai rekkaa tai mikä se nyt sitten tämmöisenä aforismina voisikaan olla. Mutta sitten toisaalta kyllähän se on ihan kiistatonta, että kaikki tämä verotuksellisuus ja varsinkin ehkä perintöverotus, jos et sä osaa, se riippuu vähän niin kuin perheyhtiön rakenteesta ja omistusrakenteesta, että minkälaista se verokohtelu on. Ja osaako perhe sitten niin kuin ennakoiden tehdä niitä ratkaisuja, niin kyllä niin kuin jossakin kohtaa sitten, jos ruvetaan vaan miettimään niin kuin omaisuuden tai omistusten riskienhallintaa, niin se nopeasti johtaa aika kauas siitä polusta, mikä on sitä yrittämisen vimmaa ja kasvamista ja laitetaan nämä kaikki pääomat peliin näiden tavoitteiden eteen. Sitten helposti syntyy perheelle tai suvulle sitten tämän tyyppisiä niin kuin sijoitusyhtiöitä. En mä nyt niin kuin sano, että niissäkään mitään pahaa on, mutta jos ajattelee niin kuin sitä, että minkä tyyppisiä palvelutaloja tai tuotevientiä Suomesta voi olla, niin kyllä mun mielestä siinä niin kuin se omistajuuden pitäisi kulkea niin kuin eturintamassa sinne maailmalle. Mun mielestä joku otti hyvän esimerkin perheyritysten liitosta, että jos Genelekki niin kuin myytäisi jonnekin maailmalle, niin pysyisikö valmistus Iisalmessa? Niin ne on niin kuin ihan aitoja kysymyksiä. Että sillä omistajuudella on iso merkitys kyllä niiden yhtiöiden sitten niin kuin tapaan tai kykyyn palvella Suomea, jos sen tälle itsekkäästi kansallisesti haluaa nähdä. Ja tuosta siis toi just noin, ja tavallaan se omistajuus on tärkeää. Ja siinä on, siinä on monia eri pointteja, mutta jos lähtökohtaisesti Suomessa on kuitenkin perinteisesti ollaan oltu niin kuin sen pankkirahoituksen varassa pääosin, jonkun verran julkista rahoitusta ja se on melkein siinä. Niin siis kyllähän se vaikuttaa sitten siihen myös, että jos tavallaan niin kuin on rahoitusmarkkinat on vähän alikehittyneitä, niin tavallaan se hyvin herkästi johtaa siihen, että tavallaan semmoista niin kuin aitoa tai osittaista likviditeettiä tai sitten semmoisia niin kuin kasvurahoituskeinoja, niin niitä on sitten vähän niin kuin rajoitetusti saatavilla. Ja sehän taas helposti johtaa semmoiseen tilanteeseen, että sitten erilaisista syistä monia yrityksiä myydään ulkomaille. Ja se yksi syy siihen on se, että tavallaan niin kuin jos ei ole likviditeettiä, niin se on tavallaan niin kuin ainoa keino sitten jossain vaiheessa kääntää se omistus takas rahaksi. Tai sitten vaihtoehtoisesti, jos haluaa niin kuin tavoitella vaikka suurta kasvua, niin joskus saattaa olla niin, että semmoisia niin kuin sopivia rahoitusinstrumentteja ei löydy, jolloin tavallaan niin kuin se, että sitten joku isompi ulkomainen firma ikään kuin
mennään heidän kelkkaan ja sitten he ikään kuin ottaa sitä riskiä ja kasvattaa sitä bisnestä, niin voi tulla tavallaan ajankohtaiseksi sen kautta, että kyllä se tavallaan ruotsalaiset on tehnyt hienosti, niillä on rahoitusmarkkinat toimii tosi hyvin ja tavallaan niin kuin Suomessa pikkusen mun mielestä ollaan niin kuin otettu takamatkaakin siinä, että jos katsoo 25 vuoden kehitystä, niin se on pikemminkin niin kuin vähän kuivunut kasaan, kun mennyt eteenpäin. Ja nimenomaan se tavallaan semmoinen niin kuin se raha on kuitenkin se tavallaan niin kuin veri, mikä kiertää siellä yritysten suonissa ja tavallaan niin kuin se pitää liikkeessä. Ja se on se, millä tehdään ne investoinnit, että tavallaan sitä puolta pitäisi kyllä kehittää myös Suomessa. Sanokaa kumpikin yksi konkreettinen päätös, joka auttaisi suomalaisia yrityksiä kasvamaan ja pysymään Suomessa. Iiro. En tiedä, onko tämäkään mistään omasta penaalista, mutta kyllä mä väittäisin, että se kynnys, että ottaa ulkopuolisen hallituksen jäsenen vaikka yhtiön hallitukseen, niin se on varmaan yksi aika keskeinen ajuri ja katalyytti, jossa se niin kuin ohjaa niin kuin sitä keskustelua ja tutkimustyötä, uteliaisuutta siihen, että minkälainen tämä johtamisjärjestelmä on, miten tätä yhtiötä johdetaan, miten tämä voidaan skaalata, miten olla uteliaita kasvulle ja minkä tyyppisiä ne kansainvälistymisen askeleet voisikaan niin kuin olla. Että jos se yhtiö on niin kuin vain keskittynyt siihen oman sisäpelin pelaamiseen ja pitää sitä niin kuin tavallaan maailmana, jonka ympärillä pyöritään, niin totta kai se ei ohjaudu silloin sille kasvupolulle, jota tässä nyt tavoitellaan. Mä sanoisin, että tämä on vähän isompi pähkinä, mutta mä kyllä verojärjestelmää katsoisin uusiksi, että tavallaan se, että sen pitäisi kannustaa investointeihin, se on niin kuin ehdottomasti ykkösjuttu, ja toinen on se, että sen pitäisi palkita työnteosta ja riskinotosta. Ja tavallaan nykyisellään, mä en tiedä toteutuuko tämä, että siellä olisi mun mielestä kyllä niin kuin parannettavaa vielä aika paljon. Onko osakeyhtiölaissa korjaamisen varaa? Sehän lähtee siitä, että vain voitto on tärkeä. Osakkaiden voitto on tärkeä. No sekin on tavallaan, miten sitä tulkitaan, että se tietyssä mielessähän siinä ei sanota, että sen tavallaan niin kuin osakkaiden pitää saada tavallaan upsidea, mutta sehän voi syntyä myös arvonnousun kautta, että sen ei välttämättä tarvitse olla niin kuin tavallaan sellaista, että niin kuin optimoidaan niin kuin tulosta tässä hetkessä, vaan sitä arvoa voi luoda monella eri tavalla. Että toki jos sen haluaa tiukasti tulkita, niin sitten ehkä sitä sanamuotoa voisi muuttaa, mutta mä oon ainakin ajatellut, että mä tulkitsen sitä laveasti. Ehkä sanoisin, että ainakaan Mäkisellä niin kuin perheen omistajapolitiikka tai että mihin panostetaan, niin ei me kyllä osakeyhtiölakia lueta. Siis tämä ei tarkoita sitä, että me rikotaan sitä, vaan tarkoitan, että se ambitio tai intohimo niin kun lähtee tekemään jotain oikeita asioita jonnekin. Niin tämä kuulostaa vähän naivilta, mutta siitä mun mielestä se syntyy, että investoidaan asioihin, jossa on vaan joku intuitio tai vatsassa joku kihinä, että tämä on oikein yli ajan. Ei ne aina ole, mutta aika usein ne vaan sattuu olemaan. Ja varsinkin sitten, kun mennään vähän uusille poluille, että ei vaan seurata, mitä joku muu on jo tehnyt. Mutta se on just sitä niin kuin liiketoimintariskiä ja sen epävarmuuden sietämistä, mutta se tekee mun mielestä yrittäjyyden matkasta just jonkun mielenkiintoisen, että ei se ole mikään niin kuin hankkeen laskentatoimen niin kuin opinnäyte. Tekemisen kautta. Perheyritys on itse asiassa kasvollinen, kun meillä on paljon yrityksiä, joilla ei ole kasvoja. Kyllä. Ja tämä on varmasti PK-sektori ja perheyritysten niin kuin iso plussa. Kyllä. Ja kyllähän se näin on, niin kuin Juha tuossa jo aikaisemmin sanoi, että monet Suomen tärkeimmistä työpaikoista syntyy PK-sektorille, perheyrityksiin, ja niitä harvemmin näkee tuolla niin kuin otsikoissa nostettuna positiivisessa mielessä esille. Ja pitkäjänteinen omistaminen, kansainvälistyminen ja halu investoida on kuitenkin juuri niitä asioita, joiden varaan tulevaisuuden kasvu rakentuu. Kiitoksia teille ja tästä on hyvä jatkaa ja onnea SC Mäkisen kaltaisille satoja ihmisiä työllistävälle yritykselle, joka olette ollut hyvä esimerkki tässä. Kiitos. Kiitoksia. No, Iiro kiitos. ja Juha. Kiitos.